Tervetuloa J.1-videoihin, ja tässä videossa näytän teille, kuinka tekin saatte Skypestä ne mainokset pois. Ja tässä intro. Okei, eli siis ensimmäinen vaihe on käynnistää Skype. Kun se on päällä, niin kuten varmaan olette huomanneet, täällä on mainoksia. Joten haluamme siis näistä mainoksista eroon. Eli tää on todella yksinkertaista. Ensin sinun pitää avata tehtävien hallinta. Ja mulla tää nyt olikin valmiiksi tässä tilassa, mutta tää myös saattaa aueta teille tällaisena tai sitten vaikka tällaisena, niinku tälle teillä ei ole mitään vahvaa klikata, niin me tähän kohtaan reunasta tuplaklikkaatte, niin se niinku pienentää, saattaa myös olla suorituskyvyssä ja sieltä mennä tuplaklikkauksella. Joo, sitten menette todellakin tähän prosessit kohtaan ja täällä on sellainen prosessi kuin Skype Professor Host Exe tähti 32. Ja tää, älkää tästä tähdestä valittako. Kunhan tässä lukee Skype Professor Host, niin se pitäisi olla oikein. Sitten klikkaat tästä niinku oikealla ja valitset tiedostosijainti, jolloin sulle aukeaa kansio. Ja mullahan se aukeaa tänne väärään näyttöön. Kansio, missä sulla on tällainen Skype Professor Host, löytyy jotenkin tällaisesta alakäsitteestä. No, tässä vaiheessa sä voit sulkea Skypen ja sitten nimeä tämän uudelleen. Voit myös poistaa, mutta mä suosittelen nimeämään uudelleen. Ei ikinä voi tietää, mitä tapahtuu. Mä lisään nyt vaikka A-kirjaimen tohon loppuun. Eli nyt se on Skype Professor Hosta. Sitten voit sulkea kansion ja tämänkin ja käynnistät Skypen uudelleen. Ja nyt huomaamme, tämä on valkoinen. Ei niitä ärsyttäviä viestejä, ei mainoksia. Ei myöskään puheluita aikana mainoksia. Jos menet vaikka kun chattiin, sit täällä oikealla vaan näitä, mitä lienee palloja nyt onkaan. Okei. Nytten kun olette nämä tehneet, niin teiltä on mainokset poissa Skypestä. Ja se on oikeastaan siinä. Mutta jos te haluatte jostain syystä mainokset takas, en tiedä miksi, niin voitte avata teidän kansion ja kirjoittaa tänne, että C2.alla, mikä siitä merkki, mikä tuo nyt onkaan, Procamfiles x86, ja sitten Skype ja Browser, jolloin te tuutte tällaiseen osoitteeseen. Ja täältä näin sitten vaan nimeätte tän ennalleen. Tää siis, jos ette ole poistaneet sitä. Jos poistitte ja laitatte roskakorin, niin sitten palautatte sen silleen. Mutta itse asiassa se olikin siinä sitten, että kiitos kun katsoit ja moikka!